tämmöistä kyse. Just. Tämmöistä tehdään. Täällä on katepilari paikalla ja se on tommoista putkea vedetään tommoista. Tämä on vissiin 30. Jokinen ilta. Oho! Yllättäen linjakin aukesi. Mikäs viikaa? Niin on jammeri. Se onko vähän... Mahtakoon. Vähän ryöstäinen polttoinen lopuus ja jammeri aukesi. Ei ihan... Mä teet tietoakin annaisin, mutta kun tää on tiedon antaminen, on tehty niin mahdottomasti. Jatkuvasti kuulee haukkuja tuolla vaan, kun nettipuoliset iskee kimpuun. On se mahdotonta. Joo, Heidi, saman tien jammeri päälle päin. Hän taustasäteily tänään. Ja. Tiukka hyvä juttu. Millään muulle kanavalle kuin Artolin kanava. Tää on kyllä ihan uniikki. Taittis varma kovasti vaan kehu Venäjä ja pitää Putinin hyvä pattaja. Sipo tykkäs. Kehma tuo kuulema tuo noin. Tosi vähän, 6. Näki, että kyllä. Vesihuuto taas. Plutoniumit, mandrake. Menee laukamaan. Se on ongelma, että huuta tuollakin. Ei kukaan enää halua. Lupia saisi kyllä kovastenkin atomioon. Mä sanoin, että kukaan ei viitsi enää hakata, kun kaikki miljardit on hakattu siihen. Oho! Yllättäen tuli kanavakin takaisin. Katsotaan, kun mä sekuttiin, keritän viestin. Suomi osti tosiaan Saksasta vanha ylijäänyttä kivihiilikapasiteettia. Eikä kukaan ymmärrä, miksi. Siltä tehdään visi, onko se 12 miljardia tappio tällä hetkellä. 100 miljoonaa päivässä. Ja syy on se, että Saksa kun luopui ydinvoimasta, niin siellä jäi valtavasti ylijäämästä kivihiilikapasiteettia jäljelle. Ja ne halusivat purkaa ne, mutta Suomi tuli väliin, että ei, kyllä Saksan täytyy vielä jatkaa tälle ydinvoimalla. Että kyllä teidän täytyy ne säätöä ydinvoimalla elintärkeät kivihiilisäätövoimalla pitää, että kohta rakennetaan taas lisää ydinvoimaloita. Ja sen takia Suomi halusi pelastaa ne kivihiililaitokset. Se on se syy. Ja nyt siitä sitten maksetaan aivan mielipuolisia maksuja. Mä en edes tiedä itse asiassa, eihän se pitäisi olla mitään ihmeellinen se tilanne. Eihän se pitäisi oikeastaan mitään tappiota tulemaan tämän homman kanssa, koska idea on se, että markkinoilta otetaan siitä, mitä vaaditaan. Eli jos kaasu on noussut hiukan, niin sitten nostetaan kaasuhinta ja se on sillä selvä. Mutta ei, tämmöinen ei käy päinsä. Ja se on tosiaankin, minkä takia Suomi kiinnitti itsensä. Viimalla kytkös mukana. Sitä ei Suomessa vahingossakaan sanottu.
Luna Lovesko, onpa Arto tyylikäs. Juu, se on aikaisemmin. Mä en nyt niin kauhean paljon punaisesta väristä ole välittänyt. Välttämättä miehän sovi, mutta tässä on tosiaan tämmöinen. Tämä on oikein tämmöinen silkkikravaatti juttu. Silkkipaitasysteemi. Tämä on oikein aika laadukkaan näköinen on tämä. Tässä on jopa merkkituotekin. Merkkituotekin tämä. Vaate, mulla on sininen ja punainen. Tämä on tänne viinipunainen. Siko Artolorin kanava opita muun muassa säteilystä. Emmentaa. Joo. Se on koko ajan tätä. Yleensä näistä tästä niillä mulkkeen olla kuin sillä, että pistää vaan uudestaan pelkällä sitkeydellä. Joo. Johanna Häyhtä 12 on veikko. Joo, se oli 60. Enso ja ensi. Maaseudulla on hieman haastavaa tuo netin toimiminen. Ei ole täällä millään tavalla haastavaa. Mulla on tosiaan aivan avoimet yhteydet, näköyhteydet on. Ja niin kuin sanoin, että muutama sana. Mihin tulee uusia aurinkovoimaloita? Raumalle tulee. Ne ovat käyneet katsomassa mallia. Mehän tehtiin jo yli viisi vuotta sitten tuonne Eurajoen kirkonkylän komeimpahan koulu. Ja se on 5 vuotta ilmaisella sähköllä ollut siellä. Aurinkosähköllä pyörinyt. Ja nyt sitä silloin jo Rauman kaupunki tuli ihailemaan, kuin se on mahdollista Eurajoella ennen voimalaitos kuin heillä. Ja nyt 5 vuotta Rauma on tahinut ja nyt pakkoraossa nyt heidän täytyy myöntää. Teivähän ei siitä tykkää yhtään, mutta nyt on Rauman kaupunki ottanut vähän niskapörsöltä. Ja hieno homma. Siinähän olisi pitänyt tuon lakarialueellakin tulla valtavia aurinkopaneeleita. Ja puhuttiin 8 megawattia, 11 megawattia. Mutta ne on jatkuvasti TV-ajan kaatanut ne lakarinkin hankkeet. Eikä sieltä tänäkin päivän yhtiökössä mitään ole. En tiedä, tuleeko näistäkään mitään, mutta tuona. Chico, kannattaa kuunnella Vakkuri uusin video Sanna-Marista elämästä. Todella mielenkiintoinen pätkä tämä, minkä julkaisi 1 tuntia sitten. Uskomaton. Se johtuu juuri nimenomaan tästä, että Arton viestit on niin poikkeuksellisen vaarallisia. Mä en esimerkiksi tosiaan toi, ajatelkaa siis, mä velipojan kanssa toi Eurajoelle nämä isot aurinkopaneelijärjestelmät ensimmäisen kerran. Se on siitä asti ollut, niin kuin mäkin sanoin, että 5 vuotta mä sanon tapenneet tuon mitenkin paneelin. No nyt se on, kun mä voitin oikeudenkäymisessä, tai siis voitin kunnan tässä asiassa, niin, tai siis niin kuin TV-valitukset, jos suomeksi sanotaan. Ja nyt sitten Rauman kaupunkikin ottaen, no Lusikan kaupunki osataan tehdä isoja aurinkopaneelipuistoja. Kyllä taattis osata Raumallakin tehdä. Ensin usein vaaditaan suuntaus lähimpään tukiasemaan, sekä ei aina auta, vaan joten ei tässä ole nyt kyse mistä suunta-anteesta, kun tulee tosiaan kaapeli sisällä. Tätä on ihan turha jankata tätä. Kertoo vaan sitä, että hemmetimoiset HARP- ja jammerijärjestelmät supo asentanut näin. Ja nujerran sitä lähetystä ja sitä ne pelkkä henkeä verran. Sen takia Vakka-Suomen puhelimella on sanottu tartollisen myydä optista kaapelia. TV tykkää. Mahtaako se olkivuoto 3 olla päällä, kun noin pientä lukema heittää? Joo, totta. Janne Kajan ei toiminut aloitan alusta. Teemu Vehkala aloitti oman striimiin. Etkö Capo Ferrari outo aloittaa samaan aikaan? Tämä on aina alkanut 21 perjantai. Joo, kyllä me näitä olen 9 aikaa aloitanut. Niinpä, Tsiko. Kaveri hommasi kesän mökin ensimmäinen asia, minkä osti, oli aurinkolämpöpumppu ja sitten aurinkopaneeli. Eikä lämmitys täytyy saada toimimaan esimerkiksi. Ei suoralla sähkölämmityksessä. Oli ihan mulla puulämmitys täällä, että helppo siitä oli jatkaa. Juha Rusakko, hyvä investointi. Maksaa itse takaisin nopeasti. Kappe Ferra, luin jostain, että Vakkuri ei enää kutsuta
helluntai-kirkkoon älyttömien juttujensa takia mies on tehnyt 10 Marin videota vuorokaudessa. Joo. Punahatulle tiedoksi, mitä Ryssä aikoo tehdä näillä maailman suurimmille, eikö Euroopan suurimmille ydinvoimalle. Räjäyttää, totta kai. Eihän Putinilla ole mitään muuta tarkoitustakaan tuhota ja hävitä. Nyt siellä sitten Turkin kanssa yritetään sopia hinnoista, että länsi maksaa 1 000 miljardin rahaa, niin sitten Ryssä voi hiukan räjäyttää vaan 2 voimalaitosta esimerkiksi niistä. Kopo oikeasti. Joo. Kymmenen Marin videota vuorokaudessa. Joo, siis totta kai, eihän Marinhan on pyhä ja koskematon, kun se on sosiaalidemokraatia, ja sitä saa haukkaa. Kyllä se siitä tulee. Chapo Ferrari, Chapo itseään ydinvoima, miten käy? Huonosti käy. Huonosti käy. Eihän ydinvoimalla mitään. Siis ajatakaan nyt, että siellä on tosiaankin 10 ydinvoimalla Ryssä kaapannut sieltä. 10 ydinvoimaa. Siinä ei olisi mitään ongelmaa siinä hommassa, jos Ukrainalla annettaisiin kunnon kalusta, että pystyisi polkemaan ne ryssät pois sieltä raja yli, mutta kun ei Biden ei anna mitään kunnon kalustoa, niin siellä on koko ajan pikkuhiljaa, niin kuin Putin pääsi eteenpäin, koko ajan menee. Jusa Rusakko, lämpöpumppu oli jo valmiina kesämökissä, nyt on myös paneeli. Kyllä se semmoinen on, vaikka Arto koko ajan tänne nettipoliisi ja muun vainoja ja haukkuja systeemi, niin kyllä se vaan semmoinen tosiasia, että jos jotakin totuutta halutaan tästä reaalimaailmasta, niin kyllä se täytyy hakea täältä Arto Laurin kanavalta. Eipä niin paljon. Pakkurin kanava ei totuutta hyväksytä. Ja ne kajan, Venäjä on jo irrottanut voimalat sähköverkosta. Ne lyö linja poikki vaan kylmästi. Ja se on todella vaarallista käyviä voimalat. Se on aivan sairasta se toiminta. Ja sanon, että Venäjä on rikkonut se kaikki mahdollisia ja mahdottomaa ydinturvalait. Siitä huolimatta yritetään saada vielä niin kuin Ukraina syylliseksi tässä hommassa. Kyllä on täysin 100-prosenttisesti Putinin. Ja venäläiset on tuonut valtavasti sotakalustoa siinä. Sitten kun ne ampuu niitä suutareita ja sieltä yliammutaan niitä ydinvoimaa, niitä puttuu niitä venäläistä rakettia sen pihoille joka puolelle. Taas haukutaan ukrainalaisissa. Se on niin, niin naurettava, koska jokainen näkee, että kuka se on vallannut. Se on venäläisten valtama se alue. Ei siinä ole niin kahtaisia, kuka siellä on syyllinen. Niin kuin näette tässä jammeriiskuista ja muista kaikista paskomisistakin, niin ei totuutta ei saa kansalle esittää. On se tärkeää toimintaa. Täällä on kanssa. Tämä on taas. Tämä on talouselämälle. Täällä on suora sanota. Tätä mä olen teille yritän kans kovasti selittää tätä. Hyvästi palava lämpö. Suomi haaskaa taloja lämmitykseen valtavasti euroja. Samalla syntyy turhia päästöjä. Niitä voisi vähentää ilmaisen. Omakotitaloissa vallankumous on jo pitkällä, seuraavaksi vuorossa on kaukolämpö. Ja mitä sitten tarjotaan tilalle? No, yllätys, yllätys, täällä näitä sitten on. Ratkaisumalleja, eli mä luven tuosta vaan ihan.
tilaa laajentaa ja yhteen kolmesta Liagrenin remppakohteesta tulee aurinkovoimala Huittisissa pienehkö, onko se niin 5 kilowattin vai onko se 9, kumpa se on? 9 kilowatin voimala maksaa ne itsensä takaisin. Tässä lukee tämä juttu nyt. Maksaa itsensä takaisin noin 20 vuodessa nykyisillä sähkön hinnalla. Ja me luvimme juuri äsken tuossa vastaavaa tekstiä Länsi-Suomessa, ja täällä se takaisinmaksuaika on tosiaan pudonnut 8 vuotta. Eli kyllä niin kuin näkee, että mitä talouselämä pyrkii kikkailemaan näillä systeemillä. On todella härski atomilopausasti muuten tämäkin. Ei niin kuin järje hiventäkään 20 vuotta. Se on silloin joko mä tein vuosia sitten, niin silloinkin jo puhuttiin 10 vuodesta. Ja tosiaankin täällä nykyisillä sähköhinnoilla, niin jos Länsi-Suomi sanoo, että se on 8 vuotta, niin hetkone, 8 tekee vähän itse juttu, niin kuin mäkin tein, niin se on 2 vuotta. Siko Chapo Ferrante laskeskeli tuossa niin, Vakkuri on tehnyt 11 kappaletta Sanna Marin aiheesta videota tänään, mutta se uusin on silti puhuttelevin. Kande kuunnella se. Chapo Ferrante, ei kai oikein uppoa katkeran vanhan äi. Mitä ihmettä sen me puhutaan taas? Joo. Joo. Se on semmoinen asetelma, tämä just tämä, niin kuin näitte, tämä häiritän. Tämähän on niin mielipuolista. Nyt niin kuin huomaatte, nyt kun siellä on jammerilla näytetty ikään kuin kaapin paikka, nyt on taas ihan blankko, ei tapahdu mitään. Eli tämä ei ole tekninen tämä ongelma. Niin, hän puhui Vakkurista, niin Vakkuri, katkera vanha äijän juttu. Kyllä Vakkurin kanava ihan nätisten kasvaa ja hän sai ihan mukavasti porukka. Ja siinä mielessä poikkeuksessa, kun hän on niitä harvoja kanavia, mikä niin kuin myöskin kyseenalaista tätä Putinin jumalallisuutta. Mulla itsekin aika aktiivisesti Vakkuri. Hänhän on sotilasalan asiantuntija ja Amerikka-spesiaalista ja muuta kaikkia. Oho, Limpsu, terveisiä Jusulta. No, ilman muuta terveiset Jusulta. Joo, en olekaan ollut Jusun kanssa tekemisissä pitkiä aikoja. Siinä on hieno kaveri Jusu kyllä. Joo. Totta. Ja Hurhun on nyt hävinnyt ihan maailmankartalta. Hurhudista kai ei kuulu enää mitään. Katos, joo. Outoa on kyllä, että jaha, että mä kuulin juttua, että onko se vissiin 10. kuu, jossa asia alulla. Niin tämä TVOn johtaja, tämä Tanhua, pitää luentotilaisuuden Porissa siellä teknisessä koulussa. Aiheena on tietenkin ydinvoima. Seurakas, onko tämä ihan yleinen trendi? Mulla on nimittäin vahvasti sen näppituntuma. Nyt kun kerran sanotte, että ydinvoimaloita ei enää kukaan halua rakentaa, niin nyt ne haluaa tehdä. Ja tämä just tämä tekniikka ja talouslehden ilmoitus, että hyvästi polttoenergian tuotannolla. Niin siinä on nyt tämmöinen juttu, että ensin yritetään saada nämä kunnalliset kaukolämpöverkot, niin niitä saada vaikeuksia, niille ei anneta polttoainetta. Sieltä on viety turve pois, kivihiili pois, öljy pois. Nyt on, no maakaasu nyt on otettu. Mitä ne jätetään tilalle? Puun poltto on vaikeuksissa, haketta ei tahdo saada enää mistään. Se on pistetty jäihin. No mitä tilalle? Tanhua on nyt lähtenyt tällä tiellä sitten, että hän alkaa mainostamaan näitä pianoisydinvoimaloita, kaukolämmön tekemisen, kunnallisia pianoisydinvoimaloita, tämmöisiä luokkaa, joku 30 megawattia laitoksia. Ja nyt hän aloittaa tänään propagandakierroksen Porissa. Kannattaa muuten vähän seuralla kaveria, jos on vähän vinkkiä, niin antakaa tulla tännekin päin.
vinkkiä. Eli ilmeisesti näitä alkaa menemään näissä ympäri maakuntia, alkaa Tanhua esittämään. Ja ajattelkaa, että pääjohtaja pistetään tämmöistä sontimista pistämään. No sehän on tietenkin rikollinen teko. IAEA:n ydinturvalakihan sanoo suoraan, että ydinvoiman käyttö esimerkiksi mihinkään muuhun kuin sähkötuotanto on ankaran kovasti kierretty, koska reaktorista lähtevä höyry, niin siihen rikastuu tätä tritiumia, neutronia, deuteriumia, plutoniumhuuruja ja muuta paskaa. Tuossa kuulin, että Ruotsissa, kun oli 50-60-luvulla niitä koelaitoksia, niin sanottiin, että maaperä on saastunut niin, että 25 metriä saadaan peruskalliota pistää paskaksi ja uutta tilalle, kun se on niin paljon radioaktiivista. Vieläkin 70-80 vuotta kokeilujen jälkeen. Oho! Yllättäen taas tuli linjakin takaisin. Eikä Tanhua kiertäkoon kiljuva jalopeura ympäri maakuntia mainostaa kunnille. Ensin viedään kaikki polttoaineenmahdollisuudessa. Kaikki polttoenergiantuotanto kielletään kunnallisilta kaukolämpövoimaloilta. Sitten ruvetaan tuomaan tilalle plutoniumvoimaloita. Nehän ei ole mitään muuta kuin plutonium. No sitä venäläistä MOX-kierrätyspaskaa, mitä näissä pienosreaktorissa käytetään. Sitten on mielenkiintoista, kun niissä valetellaan ihan kaikennäköisiä niissä systeemeissä. Esimerkiksi semmoinen, Amerikka ollaan tekemässä semmoinen 1200 megawattia laitossa, että sitä tarvittiin jäähdyttää lainkaan. No jokainen tietää, että ei semmoinen, missä tarvitaan ainakin 60 kuutiota, sanotaan nyt, että 50 kuutiota sekunnissa tarvitaan kylmää merijäähdytysvettä tai jäähdytysvettä järjestelmää, niin sitähän ei millään pianosaltaa pidetä viileänä, niin kuin se valeteltiin siihen, vaan siitä täytyy olla hyvin aktiivinen välppäysjärjestelmä, lämmönvaihdin kierrätyssysteemi pumppuasema. Eikä kaikki ole ihan kupla ja huijausta. Yritetään uudella mittaa vaan samaa paskaa. Joo. Joo, ja jos te saatte selville, että tämä Tanhua esiintyy, jos on paikkakunnan, missä tekin asutte, niin ilmoitelkaa ja pistäkää nyt tosiaan korvan takia. Eli mä annan nyt teille vahvan vinkin. Kaikki nämä ydinvoimalaitokset, mitä Tanhua nyt sitten näitä pienosreaktoreita pistää, niin ne on ankaran kovasti ydinturvalain vastaisia. Eli ydinvoiman käyttö mihinkään muuhun kuin sähkön tuotanto ankaran kovasti IAEA:n ydinturvalailla kielletty. Koska siinä lämpöveden mukana kulkee tritiumit, deuteriumit, neutroniumit, plutoniumhuurut, kaikki nämä vaaralliset röntgenit ja gammasäteilyt, kynnysreaktiot. 10,7 miljoonaa elektronivoltia. Kynnysreaktiot, se on muu kaikki. Se on siis ankaran kovasti kielletty. Ja se tosiaan myrkyttää kaikki kaukolämmittävät, lämmitettävät talot ja putkilinjat ja maaperät ja ympäristöt. 10 kilometrin sateen heti kättävässä. Onko millä ei ole mitään väliä. Se on niin paljon vanha juttu, tämä just niitä, niin kuin siellä Ruotsissakin, niin joskus 60-luvulla on myrkytetty niitä maaperien kaukolämpösysteemejä. Niin meinataan, että se on sopivasti unohdettu. Ja tekniikkahan ei siitä mitenkään ole muuttunut eikä edistynyt. Mikään, ne on niitä vanhoja 56 valmistettuja sukellusveneiden reaktoreita, mitä niihin pistetään. Samaa paskaa, mikään ei ole muuttunut. Mutta se, tai on yksi asia muuttunut. Silloin käytettiin tätä 1000 kertaa turvallisempaa uraania, ja nyt siinä käytetään 1000 kertaa myrkyllisempää plutoniumia. Se on ehkä suuri muutos. Tosin kyllä näissä sukellusveneissä on käytetty aina plutoniumia jo silloin. Se Zapo Ferran, Arto kerros, mitä käy, jos se Zapovskin ydinvoima saa täysosuman. Kyllä siinä on semmoinen, siinä on suoraan sanottu, Zelenski sanoi, että siinä on koko Eurooppa vaarassa, mutta ei millään ole mitään väliä. Ei millään mitään väliä. Eihän siihen ole niinku edes yritetty mitään ratkaisua. Huomaa, se on jo puoli vuotta ollut niinku ryssit ja miehittämään jo. Sieltä on tirahtanut sieltä ja paukuteltu täällä katoista läpi ammuttu ohjuksia, kaikennäköistä pientä jännää. Ainko Venäjälle ne oli rinohjus osuu siihen ydinvoimaan. Oho, yllättäen taas tullut takaisin. Siis ajatakaa, TVO pistää pääjohtajansa kiertelemään maakunnissa ja anelemaan sitä, että tostakaan pakotetaan ne kunnille omat tuonoin, niin pianoreaktorit. Ja koko homma tehdään sillä, että tosiaan niin kaikki, niin kuin tässä tämä just tämä tieten talouselämä sanoi, että se nyt vielä tässä sitten. Ja tämä on pohjana täällä hyvästi palava lämpö. Eli otetaan pois kaikki ne energiamuodot, missä poltetaan jotakin, paitsi tietenkin plutonin polttoa. Sehän sallitaan.
jotta saadaan nämä kunnalliset lämpövoimalaitokset tekemään uusia ydinvoimaloita. Ja sanotaan, että ei enää tehdä näitä vanhoja, isoja, rohjoja ydinvoimaloita, kun niitä on kannattavuus mennyt. Ja sanotaan, että liian kallis hintalappu ja niin edelleen. Nyt yritetään juonia. Tosiaan pakottamalla pakotetaan kunnat pistämään. Ja nyt pistetään tosiaan niin tämä Mika Tanhuanpään jalka. Se alkaa Porista sen kierroksen. Se menee varmaan, se menee ympäri Tampere, Helsinki, Espoo, kaikki nämä linjat mennään Oulu, Jyväskylä, Joensuu, kaikki nämä Kuopiot läpitte. Ja joka kunnassa tullaan pitämään niitä luentoja varmaan, että joo, että täytyy siirtyä näihin pienosydinvoimaloihin. Siis aina, ja nimenomaan, että venäläistä plutoniumoksia, niihin hän ei tosiaan enää uraania ole saatavissa. Venäläistä plutoniumoksia. Täällä on chattiyhteys katkaistu, odota kunnes yhteys palautettu. Chattiin ei saatu yhteyttä, yritä myöhemmin uudelleen. Se on tätä koko aika. Taattis varmaan pitää jatkuvasti yötä päivän nyt lähetyksiä. Yötä päivän näitä lähetyksiä, että tuonne joskus meni joku läpikin. Ei ne jammerikka yötä päivän jakso uutisi. Niitä loppui venäläinen polttoainekin siinä välissä. Uraamaan nuo yhteysviat voi... No. Ei, ei. Se on nimenomaan aina pelkästään ja vaan nämä ongelmat. Ne on täysin järjestäytyneen poliisin tekemiä systeemit. Se näkee hyvin esimerkiksi Teemulla on aina, kun Teemu soittaa, niin siellä on se, että se puhelimessa on teksti. Niin näkee siitä suoraan. Niillä on erilaisia tekniikoita. Mulla on aina tämä, että mun katkaista kaikki yhteydet, että ihmiset ei viitte katsella. Eikä näitä mun videoita paljon enää ihmisen muuten katsokaan kuin jälkisysteemi, koska siellä on niin valtavasti näitä taukoja ja välejä. Juha Rusakko, invertereitä ei muuten paneeliasentien mukaan saa mistään tällä hetkellä. Joo, mä tiedän. Kaikko on estetty. Siellä on se 53% haittavero muun muassa, mikä on ihan aurettava aurinkopaneeli ja muuta kaikkea tämmöistä paskaa. Papo Herra, se on muuten tiesi. Siis ihmetelty kai sille jokin syö. Mä yritin ottaa yhteyttä muuten DNA tähän vikapalveluunkin. Estettiin, mä yritin ensin puhelimella estettiin, sitten mä yritin ottaa nettiyhteyden, siellä on kielto päällä, että hei, ota lainkaan nettiyhteyden, mitä vasta. Sitten vaan sanottiin, että joo, kyllä he tietävät, että siellä kovasti siellä Lapion keskustassa on jammeri huutanut. Siihen jäi koko homma. Sehän ei ole millään tavalla DNA-hallinnassa se, että TV on supo lähettää sinne jatkuvasti pyyhkäisysignaalia, mikä estää näitä linjayhteyksiä. Tietenkin DNA on joutunut tekemään diilit näiden supon kanssa, että sieltä täytyy olla näitä heidän oikeus päästä näitä paskoja tänne linjoille. Artohan lähettää äärettömän vaarallista materiaalia. Mä en kerran totuuden jopa Putin ja terroriteostikin, eihän semmoisia voida hyväksyä. Jumonola. Siellä kiestopää. Oi taivas se. On totta. Ja punahattu, eikö Vanhasen Markko laitanut yhteyksiä kuntoon, kun kävi siellä? Ei se saa omia yhteyksistä toimia. Me ihmettään tuossa, jos te katsotte sitä lähetystä, niin puoli ajasta Marko yritti ottaa yhteyksiä, että on se sitten sukkella, kun hänkään ei pääse yhteyteen. Täällä puhutaan koko ajan, kun Hoosiana TV-suunnalta nuo. Mä toimin täällä peltikaton alla ja mulla on aika paljon tuossa rautaa välissä, että mä ylipäätänsä saan edes joskus tota mennä, mutta täällä on koko ajan pyyhkäisy. Megawatteja menee eteen, sen takia koko tämä Lapion keskusta, niin sitten siellä oli suora DNA sanottu, että juu, kyllä he tietävät, että siellä Lapion keskustassa on jatkuvasti ongelmia, mutta ei se kuulu heille. Ei se kuulu heille, joo. Eipä tietenkään koskeva. Se on valtio. Siihenhän annettiin nytkin 400 miljoonaa häirintärahaa. Ja nyt mä kuulin juttu, että sieltä on nytkin taas vissiin kuukauden päästä tulossa taas joku tiukennettu systeemi. Ja te pyrkii saamaan alas kaikki nämä vaihtoehtoja.
meikäläisen kaltaiset kanavat, ettei pääse kritisoimaan tätä erinomaista valtio monopolisysteemiä. Johanna, TV:n kautta, kun yrittää katsoa tätä liveä, niin ei löydy oikeaa ollenkaan kanavalta näyttää tätä liveä päällä, mutta heittää vaan liveen pyörimään. En ole ikinä nähnyt tällaista, niin sieltä se tulee. Tästä on kyse. Nämä ei ole mitenkään teknisiä nämä ongelmat, vaan nämä on pelkästään venäläispoliittisia. Joo, luetas vielä uudestaan. TVn kautta, kun yrittää katsoa tätä liveä, niin tätä liveä ei löydy ollenkaan kanavalta näyttää, että live päällä en nähnyt tällaista. Kapo, mulla on sellainen peltikatollinen talo, jossa talo ei. Niin. Älä sä nyt jankka tätä antennisysteemiä, kun mulla ei tule antennin kautta tässä se. Mä olen kokeillut tätä systeemiä tosiaan eetterin kautta. Siinä oli häiriöt ja ilavoitti, se oli ihan sama juttu. Siellä oli eetterin kautta ja kaapelin kautta. Kaikki on häiritty. Yhtään lähetysmalli. Ja nyt se kuvastaa vielä tämä, että kun mä olisin valmis ollut maksamaan tästä valokuitukaapelista, ne kieltäytyi tekemästä. Joka puolella tässä ympärillä sanotaan, että he tulee melkein viikoittaisin näitä tulee näitä ilmoituksia tuolta noin Vakka-Suomeen puhelimelta, että liittykää kaapeli. Siellä on muuten siellä heidän konttorissakin semmoinen viehänkorkuinen kyltti, että he pyrkivät saamaan joka talouteen valokaapeli. Joka puolella tehdään tarjouksia, että ostakaa heidän kautta valokaapeli, ostakaa valokaapeli, mutta Tartolle ei myy. Tää on ihan sairasta. Sata-asteinen harjakato. No se on kuuma vesikiehukato. Sata-asteinen harjakato, joo. Ei ole ihme, ettei tule läpi. Joo. Tää on ihan tätä jo. Jaha, kyllä siellä pikkuhiljaa porukkakin alkaa löytymään. Joo. Tänne on turha tuottaa Zelenskyn haukkumaan. Nämä kanavat ei ole sitä varten. Täällä on avoimesti ja rehellisesti ja reilusti sanottu, että Putin on se Raamattu teksteissä varoitettu kolmas antikristus, eikä täältä lähde livetä siitä systeemistä. Mulla on yhtä jämäkkä ote siihen, kun vähintäskin kuin vakkurillakin. Joo, Ural. Mä lainaanpa jotain kulkupuolista tyypiltä liittymä koettelee langatonta yhteyttä. Ei supo voi sitä sabotoida, kun ei sitä tiedä. Eikö se ole se koko eetteri täynnä? Eli täällä on Vehkala Teemu kokeili, Marko Vanhanen kokeili, Olli Hakalan kokeilu. Täällä on näitä käynnöt vielä. Kaikilla on samat ongelmat. Ei toimi. Ja se johtuu siitä, että tämä koko eetteri on täynnä. TV tulee koko ajan. Teemuhan joskus sanoi, että hän jossain tietyllä tekniikalla oli, ja Kristian on muuten ihan sama kokeilu. Hän sanoi, että täällä on koko ajan sellainen pörinä päällä täällä mun alueella. Tämä pyyhkäsi koko ajan. Tämä Olkiluorossahan on Suomen Kallen erikoishäirintätutkajärjestelmä. Asennettu sitä varten. Chapo Ferrari, täyskuitu on tehnyt kovasti tarjouksia ilman starttimaksua, 40 euroa kuukaudessa, 1 gigabitti, mutta ei mitään hajua, miten ne sitten alkaa niitä kuukausimaksujaan korottaa. 40 euroa kuukaudessa, 1 gigabitti. Siinä voisi olla tuommoinenkin reitti tosiaan, voisi vielä olla vinkki, että nämä on monopoleja nämä kaikki alueet tässä, mutta niin olisikohan tuommoinen joku täyskuitu tai joku tuommoinen.
Tuosta olisikin se jostain ihan ulkopuolella. Nehän vetivät tosiaan tämä Eurajan televisiokunnan sen verran käytännössä konkurssiin. Siellä on lappuluukulla ollut jo monta kuukautta ja sanottiin, että äijä heitetty ulos sieltä. En tiedä, onko se kokonais virallisesti, mutta se heti sen jälkeen, kun mä rupesin, mä sain sieltä Miikalta, että joo, heillä on kuitupaikka, että he voisivat ruveta suunnittelemaan se vetämis. Saman tien firma alas. Artolle hänen kuituja myydä. Niin TV Supo ajoi sen konkurssin koko firma sen takia. Se on näin tyllisä syystä. Täyskuitu on ostanut pikkukaupunkien firmoja. Joo, joo. Aivan. Sen tiedän sanoa, että mitä normaalia tässä systeemissä ei ole. Kyllä. Joo, että tuo nyt olisi sitten vielä, että jos olisi joku tuommoinen firma, mikä toimisi, kun nehän on monopoleja. Janne Kajanen, selvitään lähimmäen kuidun salasana, signaali saattaa riittää. Joo. Se on tosi vähän porukka, 70. Ei se mikään ihme ole tämmöisessä loputtomassa häirinnässä, mitä tässäkin kohdistunut tähän systeemiin. Se on tosi. On se kyllä, joo. Joo, siellä on koko ajan, mitä mä olen. Mä olen seurannut sitä tsekkiläiskaveria, eikö se ukrainalaiskaveri, se on vissi joku lentopäällikkö, mikä se pitää. Hänellä on iso kanava siellä. Hän kertoi just näistä, joka päivä raportoi Ukrainan sotatilanteita siellä. Se on nyt tällä hetkellä semmoinen, Venäjä nyppii, eli totta kai kun se on kolkketta isompi valtio, niin aina ylivoimaa siellä Ukrainalla ei ole mitään muuta kuin mitä amerikkalaiset antaa, ja Amerikkaan ei anna niille oikein mitään. Siellä on nyt kyllä sanottu, että Saksat pitäisi tulla uusia ohjuksia jonkin verran. Ja nyt oli maininta sitä, että heidän pitäisi samalla sitten jo tämmöisiäkin ohjuksia, kun menee 300 kilometriä. He pystyisivät puolustamaan sitä koko miehitettyä aluetta, mitä Venäjä. Ja tatti suljettua myöskin tarvitsisi päästä pommittamaan sitä isoa siltaa, kun Putin teki sinne Kriminjaminmaan. Se olisi ideaalinen tulituskohde, jos sen saisi paskoksi. Ja se olisi kyllä hieno temppu. Joo. Salasana varmasti valokautta kuitu. Capo Ferrari, ensi sinä kuitenkin vielä olet. Ei taida valokuitunetti ilmoja pitkin kulkea. Capo Ferrari, ei tuota, oli tuota pätkitä, niin laita uudesta. Artolla kerran. Kerros, mitä käy, jos se Sapolskin ydinvoimatta saa täysosumaan. Kyllähän sieltä niin täysmittainen ydinkatastrofi aina tulee. Mehän nähtiin se Tšernobylissä. Ajatelkaa, siinä oli yksi reaktori tulessa. Tässä puhutaan nyt jo kuudes reaktorista.
eli varovaisenkin arvioiden, niin 6 kertaa Tsernobyl. Ja sitten saa vielä semmoinen juttu, että kun se on ryssää miehityksessä, ja ryssää ei tietenkään mitään sen katastrofin etenemisen torjumiseksi. Siinähän se pirullisuus onkin. Että jos se olisi edes Ukrainan puolella, niin he voisivat vähän ruveta niin suojaamaan sitä ja jotakin tekemään vastasammutusta ja muuta siihen systeemiin. Mutta kun se on ryssän puolella, niin se leviää ihan loputtomasti. Ei siinä ole niin mitään rajaa, millaisia tuhoja. Sitten kun ne ajaa jollain harpilla sieltä sitä paskaa suoraan Euroopan päälle, niin näkevä sitten ihmiset, mitä se ydinvoima on. Mä olen kyllä sanonut koko ajan, että ydinsota tästä ei tule, mutta ydinkatastrofi tästä voi hyvin tulla. Siis ydinvoimallahan on kävelevä katastrofi joka tapauksessa. Norma törmää tulevaisuudessa. Kiina on täysin riippuvainen Ukrainan viljasta 1,4 miljardia ihmistä. Ei ole. Valitettava, siinä tulee nimittäin käymään. Siellä olette huomannut. Bryssel on nyt miehittänyt joku 25% Ukrainan pinta-alasta. Ja koko se alue, mitä Ukraina miehitetään, sieltä ei tule kiloakaan viljaa ulos. Sieltä tulee viljaa ulos vaan siitä alueesta, mitä ryssä on vielä miehittänyt. Eli ymmärrätte, että nyt kun Biden antaa koko Ukrainan ryssän miehityksen, niin sieltä ei tule grammaakaan viljaa ulos enää koskaan. Näin sitten tulee käymään. Siinä on ilmeisesti tarkoituskin, Ryssällä on ilmeisesti tarkoituskin saada jonkunmoinen niskaperäisi otteen Kiinan. Putin on tajunnut tämä, että Kiinan talouden väestöä ruokki ukrainalainen vilja-aitto. Ja nyt kun Venäjä ottaa itselle se haltuun tässä tulevina kuukausina, niin sen jälkeen Ukrainassa ei tule grammaakaan viljaa Kiinaan sen jälkeen. Ryssä vaikka polttaa se viljapallo, ja itse asiassa sen tietää, kun siellä on ollut, nyt siellä on käytetty länsimaista tekniikkaa, mikä tuottaa hyvää viljasatoa. Nyt kun se tulee ryssän käyttöön, niin nehän ei saa sitä toimimaan. Sieltähän pakenee kaikki ne tilalliset mikrofonit. Ja se ei ole mikään iso aika enää kuin Venäjät. Todennäköisesti nämä viljalasteet, mitä sieltä nyt tulee ulos, nämä on viimeisiä viljalasteja, mitä Ukrainasta enää koskaan tulee ulos. Sitten sen jälkeen, kun se on Venäjän hallussa ja Venäjä pilaa, niin siis Venäjähän on itse asiassa valtavat vilja-alueet, mutta ei sieltä mitään viljaa tule. Siis vaan tämä niin kuin naurettava, että Venäjällä on varmaan 10 kertaa enemmän peltopintaa kuin Ukraina. Sitten huolimatta ei kukaan puhu, että miksi sitä Venäjän viljaa siellä markkinoilla liikkuu, huomakkaan. Miksi sitä Venäjän viljaa korvaa sitä ukrainalaista viljaa? Eikö venäläiset ei saa pellostaa mitään ulos? No ihan paskoja siinä. Ei ne osaa tehdä mitään niillä pelloilla. Lisää vallataan koko aika ja pistetä. Ja Kiina joutuu kärsimään tästä ja sen takia Kiina sitten tulee ja puukottaa Venäjän selkään. Kun sieltä varmaan kuolee 100 miljoonia ihmisiä nälkää sitten, kun viljahuolto Kiinaan loppuu, kun Venäjä mehittää Ukrainan sisältäkään. Jos Kiina toimii myös fiksusti, niin Kiinahan on näissä sota-apua koko ajan Ukrainalle sitä varten, että Ukraina vilja, minkä varassa kiinalaiset elää. Se on elinehto heille. Nyt kun Kiina tekee diilejä ja siellä on yhteisiä sotaharjoituksia Venäjän kanssa, niin päämäärä on se, että kun Venäjä saa haltuun se alue, se Kiina ei saa kiloakaan enää mitään ruokaa sieltä enää. Punahattu vainko tietävät paikallisesti arvioi suomalainen asiantuntija. Joo, se paikallisuus tarkoittaa Euroopan laajuista. Mm. Johanna Häyhtö, siis tämä Ukraina, kun Venäjä räjäyttää ne laajuus. Venäjä on ihan suora sanoa, että he tulevat räjäyttämään ne Euroopan iskuun. Suomi ei taas huolta, mikä muka se, että ei mitään kuin lisää vaan näitä tappokoneita, ydinvoimaa. Johanna Häyhtö, mä ainakin tykkään tästä kanavasta, kun sinä Arto osaat selittää näitä sähköenergia-asioita niin, että ymmärrät. Kyllä Arto osaa ja sen takia että tämä sensurointi mun kanavassa on ihan mielipuolista. Siis se on ollut viimeisten puoli vuotta aivan järjetöntä ja niin kuin näette, tämä punavalpo hehkutus on aivan pöylistä. Ei siinä ole niin mitään järkeä tässä jatkuva sensuroissa pakkiossa. Emmentaa punahattu 80 paikallisiksi lähinnä. Australia on turvassa, joo. Yes, meni.
lähinnä tullut. Johanna häyttää sen laulu ja laulatkinen leipäys. Kapon herra, millähän sato kuivataan? Kuivataan Ukrainassa, kun sähkö ei ole. Joo, tämä on mielenkiintoista. Ukraina menetti 10 reaktoria. Ei yhdelläkään tavulla, ei sanalla, kun sanoo, että millä energialla Ukraina toimii. Siellä ei ole venäläistä kaasua, siellä ei ole venäläistä polttoainetta. Sähköt vietiin, kun Ukraina kaikki ydinvoimalat on miehitetty sieltä pois. Tietysti huolimatta, mitä sanotaan, että Ukrainassa oli sähköpula? On se sairasta. Kapo Ferran, muistaako muut, miten maissiviljelijät tuli Ukrainaan? Stalin ja näitä rupesi hommaamaan. Mä luulen, että tätä tarkoittaa. Se on muuten sama juttu, kun kommunisti rupesi viljelemään riisiä Italiassa silloin, kun ne yrittivät vallankumousta. Niillä on semmoisia ihmeellisiä. Punahattu kaari, mistä hattuat hankkinut sen säteilymittain? Joo, se tuli Hannu Voimaisen kautta. Se maksoi kyllä jonkun verran 250, että varmaan saa jo halvemmin. Kyllä niitä saa vissiin alta 100 siellä niitä säteilymittain. Tuo on sellainen viihteellinen laite, ettei ihan siinä miten todellista tehdäkään se ihme. Lähinnä voi seurata muutoksia. Muutoksia siinä. Kyllä tämä on. Tämä on kyllä todella törkeätä tämä. Jammerointi Arto Laurin kanavalla taas kerran jälleen kerran. Pistäkää nyt siitä huolimatta kanavaa tilauksia, yrittäkää nyt pitää henkistä tämä kanava. Jos olette sitä mieltä, että kannattaa katsoa vaan näitä supon punavalpon. Jos te katsotte YouTube-kanavista, niin siellä on varmaan 95%, mikä on niin kuin laillisella puolella. Se on katoava kansanperinne, että jos ihmiset kerran millään tavalla haluaa kannattaa eikä halua kuunnella mitään muuta kuin Putkosen ja Backman ja Putinin paskaa supon suojelussa. Sitä tulette saamaan kyllä ihan ylin kyllä. Ehkä sitten siinä vaiheessa, kun Putinin joku tuossa kunnolla vyöri Eurooppaa pistää kaikki palasiksi, niin ehkä siinä vaiheessa huomataan, ai niin, Artohan näistä varoitti. Mutta mehän emme tiedä. Ja ihminen, kun se kertoo, just niin kuin asiat on ja tulee olemaan. Joo. Täytyy varmaan yrittää tuossa uudestaan pistää sitten striimiä pystyyn. Tällä hetkellä näyttää kyllä siltä, että täällä olisi mahdotonta pitää striimiä. Sensurointi on niin kova. Mä katselin tuossa, jos se katsojaluvukin, kun ei juuri mihinkä menee. Huomaa, että siellä on ilmeisesti jammeroitu myöskin kokonaisia läänejä ulkopuolelle, ettei se pääse katsomaan lainkaan. CH on se. Mites tämä Intia ja Akhan para ja modi liittyy tähän ydinvoimaan ja muuhun? Kiitos Mahti kommentista. Joo. Sen tiedän, että Podio esimerkiksi ottaa oikein tavaramerkissä haukkaa mun kanava ja dissata mun kulma joka kääntäessä. Sen mä olen kuullut. Se lähti sitä liikkeelle, kun mä otin Podin ja päästin Podin ääneen, niin se on siitä lähti ollut tota kanssa. Anita Haapasala, viljaa voidaan kuivattaa gryfosfaatilla, mikä ainakin Suomessa on kielletty. Joo, kyllä. Mutta se on niinku mielenkiintoista, että ajattelkaa, että Ukrainakin menetti 10. Ranska on menettänyt 30 reaktoria, mutta kukaan ei puhu mitään, että mistä Ranska saa sähkönsä. Tuossa oli maininta, että Kiina on kuulemma niin valtavissa vaikeuksissa kuin kerran. Vesi kuivuu, on 500 vuoden kovin kuivuus, niin kuin yksikään ydinvoimalla ei toimi, kun kerran joet on kuivina, ei ole jäähdytysvettä. Ne on kaikki reporaan. Tuossa, kun Suomessa annetaan kansalle ymmärtää se, että millä silloin lämmitetään kylmä talvipakkainen, mutta todellisuudessa kaikkialla maailmassa on ollut jo pitkäaikaiset tosiasia, että talvi on ongelmaton kohta, koska kerran
että tällä mitolainka ne säilyy ihan hukkalämmöllä. Suurin piirtein sisällä olevat ihmiset ja lämmöllä ja lämmönvaihtimilla. Se ei ole mikään ongelma, mutta se on ongelma, että kun tulee valtavat helteet ja kuivuudet, mistä saadaan silloin, kun aurinko nousee, niin mistä saadaan se valtava jäähdytysteho, kun se hyötysuhde on tosi heikko. Siis lämpöpumpun hyötysuhteethan on jopa nelinkertaisia, jopa kuusikertaisia sijoitettuun energiaan nähden tulee lämpöä. Niiden hyötysuhde on aivan mykistävä, hyvä, mutta jäähdytysten teho ei ole kuin se 30%. Se voisi olla 60%. Siellä magneettijähdytyksellä, mitä Danfoss tekee, mutta sitähän ei ole päästetty markkinoilla lainkaan, koska ydinvoimayhtiöt täytyy saada keinotekoisesti sähköä kulumääräisi johonkin. Nämähän oli jo kamala paikka nämä ledit, kun ennen meni sähkö hehkulampuja lämmitykseen, mutta nyt ei mene enää lainkaan siihen. Seuraava Ferranta, Anita Hapa sanoo, glyfosaatti on rikkaruohomyrkky, ei sillä mitään kuivata, sen käyttö jatkuu, mutta pitää olla valtakunnallisia jammeriskuja ja DDoS-hyökkäyksiä. Joo, ja olette huomanneet, kuinka paljon venäläiset tekee hyökkäyksiä kanssa. Eli siellä on vielä supo rekrytoinut näitä, kun supohan on täysin venäläinen organisaatio. Ne on organisoinut myöskin näitä venäläisiä jammeriskuja. Niitähän on ihan, siellä oli pankkien järjestelmä, nytkin oli eduskunta ja hallituksen tietokoneet jumis pitkin aikoja. Et siellä oli koko ajan niin taustalla. Ne jäävät hyökkää näihin ydinvoimaloihinkin ihan holtittomasti nämä venäläiset nyt. Se on mielenkiintoista. Länsimaisiin ydinvoimaloihin, Ukrainan ydinvoimaloihin on hyökännyt jatkuvasti, mutta nimenomaan länsi-venäläisiä oman joukkoja. Mitä se sanotte? 7,6 miljoonaa erikoistietokonetta sitä varten. Kyllä pojilla on raha Putinolta, hyvät rahat, niin menkää terrorismi. Joo, näyttö, joo, kesänne. Jäähdytyshän taitaa olla nykyään se, mihin energia menee. Eli Tanskan salmen yli menee vahvat kaapelit, on Eurooppa. Euroopassa on kuuma ja kuiva, aurinko paistaa. Kaikki lämpölaitteet, siis jäähdytyslaitteet. Oho, sieltä tultiin takaisin taas. Eli tämä Euroopan eteläisen maailman, siis kaikki energiahan nimenomaan. Talvella ei tarvita energiaa, kun ei tarvitse jäähdyttää eikä kastella. Ei ole kasvukautta eikä muuta. Mutta energiapiikki tulee juuri nimenomaan, kun alkaa kasvu tulemaan. Tarvitaan kastelujärjestelmä, kun kaikki, niin kuin sanoitte, ylinavikuituminen on vienyt kaiken veden jo. Nyt puhutaan jo 500 vuoden kovimmasta kuivuudesta tällä hetkellä. Ja sitten on tosiaankin tämä, että siellä alkaa nämä lämpö... jäähdytysjärjestelmät huutama housia, niin ei tarvitse mennä, kun menette tuonne kauppoihin, katsotte, kun siellä on ihanan viiliä, kun ulkona 40 asti helteet ihmiset kertyy sinne, ja ovet auki ja niin edelleen, se on se juttu. Tämäkin on muuten nytkin taas jammeri aikana, niin yli puolen väestä heitettiin ulos taas. Tämä on ihan sairasta tämä syystä. Oi taivas. Joo. CH nosti jammeri taisi iskiä, taisit sanoa taas jotakin kuulemisen arvosta taas toiminnassa. Siellä on näitä trolleja näyttää olevan. Joo. Jorma Törmä, kaikkiin kannattaa hankkia ruokavarasta, niin kuin voi Arto voi kertoa, kuinka kauan tämä jatkuu. Ruoka alkaa loppumaan jo pikkuhiljaa. Sitä kysyttiin Nostradamuksesta, kysyi tuo Ranskan kuningas silloin 1500-luvulla, että miten nämä Hesekieli 3.8 ja Danieli 11 ja ilmestyskirja, nämä raamatun kohdat, mitä ne tarkoittaa? Osuuko ne heidän elinaikaan? Onko lopun ajat menossa? Nostradamus, mikä oli juutalaisena raamatun erikoistuntija, tuomakaan, ei mikään okkultisti, ei vielä. Hänhän oli kääntynyt katolilaisuuteen. Ja Nostradamus tarkkaan laski tämä vuosuus, 1999 heinäkuussa ja 2000 maaliskuussa. Juuri sitä varten, että se Ranskan kuningas kysyi tätä näitä tarkkoja päivämääriä. Eli Ranskan kuningas tajusi, että ei vielä eletä lopun aikoja. Nostradamus osasi kertoa.
Ja tämähän tykkäsi kovasti tämä Ranskan kuningas, kun tajusi, että jaat, heillä ei ole hätäpäivä, että ei olekaan vielä lopujat menossa. Ja inkvisitio suutui suunnattoman paljon ja sen takia ruvettiin pistämään tätä juttua. Ja itse asiassa inkvisitio annoi määräykset, niin tämä Ranskan kuningas, mikä tukee tämmöisiä Nostradamuksia, niin tämä on tapettava. Totuutta ei saa kertoa kansallinesta. Muistatteko se, että semmoinen ennusten kuin Fatima-ennustus, jossa siellä, oliko se kolmelle tytölle antoi tuo neitsytmaa. Oho, ja taas tuli yllättäen, päästi supo pienen aikaikkunan. Fatima-ennuste on siitä ilkeä katolisille, tai siis niin kuin näille inkvisition dissaajille, illuminaateille, että se oli, ei ole Raamatun ennuste, mutta se on suoraan sanottu, että se oli neitsyt Maria ilmestyi kolmelle naiselle. Tuossa oli se Portugalissa jossain. Ja nyt ei voida sanoa, että se on saatanasta ja okkultismia ja niin edelleen, koska kerran neitsyt Maria ei voida oikein haukkua. Niin se on sitten päätetty taas sensuurilla toisin, kun Nostradamushan on yritetty ennustaa, että juu, että se oli tämmöinen tähdistöennuste ja okkultisti. Nyt sitten tämä Fatima-ennustus on sensuurittu taas sillä tavalla, että vaikka se annettiin julkisesti levitettäväksi maailmaan, niin tosiaan katolinen kirkko on estänyt niiden viimeisten ennusteiden julkaisun. Siellä on suoraan sanottu niissä ennusteissa kuitenkin, siis selittää yksityiskohtaisesti, miten Venäjän joukko... Se on ihan tämmöistä ateistia juttu. Oho, ja taas palas yllättäen. Fatima-ennustus on hyvä klassinen esimerkki tähän ennustaa Italiaa, Vatikaanen, niin että se on tullut menemään maanpakkoon. Ja itse asiassa sanot, että se on viimeinen paavi nyt. Et sen jälkeen Vatikaani ei enää palaudu takaisin, ja Vatikaani tuhoutuu. Ja sen takia sitä ennustetta ei haluta antaa, kun siellä kerran suoraan sanotaan, että venäläiset joukot aiheuttaa Vatikaanin tuhon. Ja sen takia, kun siinä on neitsyt Maria sen viestin antaja, niin sitä ei voida dissata, että ne on näitä saatan juttuja, saatana juttuja. Se on ovelasti siinä mielessä tehty, mutta se tosiaan tehdään sillä, että sitä ennustetta ei ole julkaistu kuin hyvin niin kuin pipetillä annostella. Eli sen salaisimpaa taustatietoa ei ole kerrottu julkisuutta. Mutta huomaa, se on se 100 vuotta sitten. Mä en ihan tarkka muista vuosiluku, mutta joku 20. Joku sieltä toisen ensimmäisen maailmansodan ennen jo. Siellä jossain, ei muista tuon 1915, siellä jossain. Mutta se on ovella, että kun tätä esimerkiksi tätä Nostradamusta dissataan, että juu, että kun ei se ole Raamatussa se Nostradamus teksti. Vaikka hän on tosiaan juutalaisten profeetan sukulinjaan suoraan Raamatun selittäjä. Vielä Ranskan kuningas kysyi häneltä, että mitä nämä Hesekiel ja Daniel ja ilmestyskirja viesti tarkoittaa, koska ne toteutuu. Se on suora nimenomaan Raamatun selitteessä. Ne ei ole hänen ennusteita, vaan hän on Raamatun tekstin selittäjä. Ja kun inkvisitio kuuli tämän jutun, niin inkvisitio tuli kova hätä, että se täytyy dissata ulos. Mutta tämä Fatima-ennustus on taas siinä mielessä tosi ovella, että kun siinä on tosiaan pistetty neitsyt Mariaa antamaan, niin siinä ei voida enää dissata sitä viestintuojaa. Se on se pointti. Näitä on paljon kyllä tämmöisiä, niin kuin niitä tutkija hakeli näitä vastaavia systeemeitä, mutta niillä on kaikille, mä tunnen puolisen tusinan ainakin, että ennustajat, niissä on kaikista yhteistä se, niin Raamatun tekstit kuin tuonnoin, niin nämä ennustajat, niissä on aina kaikki yhteen, että syyllinen kolmas antikristus on aina pelkästään ja vaan Venäjän puutti. Se on ihan suoraan nimellä sanottu monessa, missä se on Pohjolan kuningas ja missä Jumalan hylkämän joukkoja ja Pohjolan perukulta tulevat. Hunniattilla, jalkalaisia ja niin edelleen. Mutta aina sama viesti. Ja sen takia, kun ei ole lainkaan poikkea toinen toista, se kertoo, että on kaikki siitä samasta alkulähteestä, eli jumalallista sanomaa siitä, mikä meidän ajassa nyt kohtaan, ja se tiedetään. Niin sen takia näillä ne illuminaateilla, Venäjän trolleilla on valtavia vaikeuksia, että täytyy kaikki nämä ennusteet. Se on se ainoa, mikä ne hyväksyttämään, mikä vanga se bulgarialainen sokea nainen. Se on ainoa, minkä ennusteen venäläisessä suostuu julkaisemaan. Hän ennusti aluksi ihan oikein, mutta sitten hänen pakko siirrettiin Stalinin hoviin ja sieltä hän joudui
laulamaan niitä lauluja, mitä Stalin halusi, ja siellä oli sitten sanottu tätä. Hän rupesi valettelemaan näitä, että juu, Venäjästä tulee mahtava joukko, ja Venäjä miehittää koko maailma, ja rupeaa hallittamaan koko maailma, ja Putinista tulee koko maailman keisari, ja niin edelleen. Eli tämmöisiä juttuja, mutta se on niistä ainoa ennuste just, ja hänkin oli tosiaan ihan oikeassa ensin, mutta sitten kun hän joudui venäläisten käsiin, niin sielläkin hän rupesi valettelemaan henkeä säilyttääkseen. CH nosi taas jotakin trolleja. Näitähän piisaa. Eihän se mikään. Leijer 100, Jammeri näpyttelee. Sahy ilta. Luna Loelenki on supe osa morsettaa Fatima. Joo, mä otin nyt se Fatima siihen sit just sitä varten, kun mua sanottu, että miksi mä kerron näitä samoja tiettyjä kiistattomia ennusteita, mutta mä koko ajan niin laajennan sitä repertuaaria osoittaakseni vaan sitä, että mennään mihin suuntaan tahansa näissä ennustusmaailmassa, niin aina sama kuvio toistuu. Venäjä, Venäjä ja Venäjä. Capo Ferrari, Luna Lonekin, vaan mihin morsitus nyt tässä liittyy? Uraalman, jokaisen alkaa lopun aika silloin, kun syntyy loppuelämän loppuaika, kukaan ei ole täällä 2000 vuotta odottanut lopun ajan toteutumista. Kyllä se lopun ajan tarkoitus on, eli meitä varoitetaan näillä ennusteita, että älkää menkö se saatanan kello. Tuossa kysyttiin multa, että miten niin, että sehän pitäisi olla se tuo antikristus, niin sehän pitäisi olla kansojen suosikin. Nyt kun näette, kun Putin menee maasta maahan, niin aina tulee soppari, aina muutama 10-100 miljoonaa tulee Putinin puolelle. Nythän hän on tehnyt sopimukset tuon Iranin kanssa, Syyrian kanssa, Pohjois-Korean kanssa, mikä kertoo hänen luonteesta paljon. Sitten on tosiaan nyt on sitten Kiinan kanssa tehty diiliä ja Intian kanssa. Kaikille sopii. Jorma Törmälle, eikö ole ihme juttu, mainitsin Kiinan hyökkäyksen. Artola meni kanava alas, Kiina on riippuvainen tulevaisuudessa Ukrainan viidestä. Tämä oli hyvä kommentti. Mä en ole ajatellut siltä kantilta, mutta näinhän se tosiaan on. Siinähän ei toimitettua, mutta siinä ei käy näin. Eli heti kun Venäjä ottaa se, eli se on niin kuin TV-kin, kaikki se kulta, mihin TV koskee, niin ruostuu käsiin. Niin Venäjä tulee käymään ihan samanlaisesti. Se Ukrainan pelloiden viljely ei ole ihan yksilöitä. Siinä tarvitaan länsimaista osaamista ja tekniikkaa. Ja nyt kun Venäjä joutuu saartoon, ne ei osaa viljellä sitä sieltä. Eikä ne edes halua viljellä, koska Venäjälle on taas etu se, että kiinalaiset kuolee nälkään. Se on itse asiassa venäläiset puukottaa ensin Kiinaa rintamuksiin tällä viljajutulla. Ja se tulee näkemään hyvin pian jo. Se on jo ensi kesänä akuutti tilanne. Eli kun Venäjä saa tässä talven mitta haltuun, se koko Ukraina rupeaa olemaan vähän eri konsepti. Eikö se ole just nimenomaan, tässä täytyy nyt muistaa. Siis miettikää nyt tätä hommaa. 1500-luvulla oli katolista kirkkoa. Tämä oli Ranskan kuningas, oli katolilainen, niin hän kysyi Nostradamuksesta, mikä oli katolilainen kristitty, niin kysyi, että mitä nämä lopun ajan ennusteet Raamatussa on. Hesekiel, Daniel, ilmestyskirja, nämä vastaavat psalmit, mitä se niitä on. Että koskeeko ne, että ollaanko me nyt lopun ajan kolmannessa maailmansodassa. Ja Nostradamus sitten rupeaa tutkimaan sitä ja sanoo, että ei olla me, että lopun aika alkaa vasta 1999. Ranska ei olla me, että lopun aika alkaa vasta 1999. Ranskan kuninkaalle se oli suuri helpotus, kun hän pelkäsi, että tulee lopun aika. Hän tajusi se systeemin. Kiitokseksi hän antoi apua ja avustusta vahvasti Nostradamukselle. Inkvisit, joka kuuli tämän homman, suuttui silmittömästi, että tuona, niin tämmöisiä tietoja ei saa antaa. Ja annoi suora raivopäisesti just näistä, siis Nostradamus nousi julkisuuteen nimenomaan tämän Ranskan kuninkaan lausunnoiden takia ja siunauksen ja takia. Ja tämä on suutui niin valtavasti, tämä inkvisitio. Inkvisitio tästä asiasta, että Ranskan kuningas täytyy tappaa. Nehän tapoivat sitten se koko Ranskan kuninkaan suvu. Sehän oli määräys. Ja ihan sen takia, että mitä otti esille nämä, selvitti Nostradamuksen kautta nämä Raamatun ennusteet, että niitä ei osaa saa. Vatikaani tulee tuhoutumaan venäläisten hyökkäyksen Eurooppaan.
venäläisten hyökkäyksi Eurooppaan. Ja se on tosiaan se tilanne on tänäkin tällä hetkellä. Ja sitten siihen saumaan tuli tämä Fatima-ennustus. Ja taas samat ongelmat oli näillä inkvisitioilla. OE2, oletko Arto huomannut, että Akuankan Roopen rahassa ja sulkee rahaa? Joo. Se on keltainen aurinkon tunnus, se on niin kuin raan pyörä. Se on sama mitä Lapio siellä Aserakivessäkin on. Aserakivessäkin on se sama tunnus. Siellä on kanssa ympyrässä, siellä on kanssa se raan tunnus. Eikä se ole suora aurinkojumalan raa, tämä Moolokki, saatana juttu. Ja Walt Disney, hän oli illuminaatti, hän oli kova raan palvoja. Ja se, että Walt Disney teki juttuja lapsille, niin se on se, että opetettiin lapsia niin kuin hyväksymään tämmöisiä illuminaattien toimia. Niin kuin Roopekin oli tämä, ja kultaentopi, mitä siellä oli näitä, niin opetti niitä, että niitä illuminaatteja täytyy kunnioittaa, ne on suuria kansallissankareita, ja niitä täytyy ymmärtää niin. Ja Henrik Alavähällä, moro kaikki, moro Johanna Häyttö, moro, mitä me, ja Ville Peltonen, mitä mieltä olet Leena Hietasesta ja Johanna Backmanista? Joo, ne on venäläisiä propagandia, nehän on itse asiassa tämä Backmanikin, oli yksi, menikö se Moldovaa, missä se oli jo, sieltä paikallinen poliisi otti ne kiinni ja sanoi, että täällä ei Venäjä luopi jotain maanpetoksellista toimintaa, se oli harrastamassa sielläkin, vakoilua ja muuta kaikkea. Ne on suora Venäjän kaksoskansalaisuus, niin kuin Matti Sulak tämmöisiä samanlaisia. Ja täysin niin kuin. Capo Ferrari, Ville Pelten, 2 latausta ja 2 laukausta. Tahuun olen lukenut paperista ja uutista, että Vika Medity on suomalainen, mikä Vikra Ma. Pityä oli suomalainen, hän oli intialainen keisari, joka hallitsi arviolta 24% Euraasiasta. Oletko kuullut tästä? Joo, mä tiedän, että Innusvirran niissä jutuissa, että siellä on suurin piirtein suora suomia puhettu. Se on mielenkiintoinen yhtälö kyllä. Olen sen verran kuullut, miten mä tätä Vikvamityä tunne. Tiedän kyllä, että siellä oli mahtavia sotakeisareita. Intiahan on täynnä niitä juttuja. Ailapi Aalto, hei Aartolalle, aloitin jälleen vasempuolella pari viikkoa sitten sekä siellä suositellut tilaamaan Aartolalin kanava. Se on oikein. Se on henkireikä ja elinehto, että ylipäätään se nyt vaan näyttää pahasti siltä, että sieltä on kuulemma, onko se sitten kuukauden päästä taas tulossa jotakin tiukennut. Se oli se 8. kuukauden alussa, niin tuli tämä juttu, että sieltä Porikin sanoi, että olisi 200 kanavaa ja tuolla. Eli kyllä täällä on niin kuin supo raivoa, kun apinalauma täällä lähti. Ja kyllä Sanna Marinilla meni läpi mikä paska vaan täällä. Sanna Marin annoi 400 miljoonaa supon toiminnan, että estetään kaikki vaihtoehtoja mediat. Ja nythän siellä on suora sanottu, että esimerkiksi mistä tällä hetkellä podit ja monet muut kärsivät just esimerkiksi tätä rokotehysteriasta ja Venäjän kehumisista näistä, niin näistä ollaan tekemässä niin kuin maanpetoksellista toimintaa, niin sitähän ne tietenkin onkin. Mutta ennen kaikkea esimerkiksi nyt kielletään, että esimerkiksi tätä venäläistä ydinvoimaa ei saa haukkua, kun supo haluaa pitää se pyhäinen koskemattomuus. Uraamaan monet odottavat lopuaikaa nähdäkseen, kuinka kaikki muut kuin itse joutuvat kadotukseen, luulevat olevansa pelastettuja ja liittyvät johonkin seurakunnan. Tässä sitä luvataan, joo. Siellä on tämmöinen tausta, mutta nythän se on kaikille kaupattu, että se on se Putinin se pelastava enkeli, valkohattu. Täyttä paskaa totta kai. Ja Kati Jokin, hyvä, että kerroit näitä Walt Disneyn osalta. Joo, Walt Disney ja Disney on tosiaankin, no ne kaikki ne Hannu ja Kerttu tarinat ja kaikki ne. Mitä hän pistää nämä lapsensa, niin se on aina se takana se illuminaattitausta siellä. Siko Ailapi Aaltonen ehtoita. Ville Peltola, mitä mieltä olet supan helikoptereista? Joo, kyllä on ennennäkemätä. Jaha, nyt meni yli tunterikki.
kyllä on ennennäkemätöntä sensurointia, pätkimistä, terroria, kaikkia mahdollista. Tässä on ollut. Täytyy yrittää jossain vaiheessa katsoa, että jos jotakin parempaa markkinarakoa tulisi, että saisi vähän vapaamminkin puhua. Tämä on aika tympiä tämä tilanne, kun koko ajan. Varmaan kolmasosa ajasta on ollut poikki tällä hetkellä. CH Turkmenistanin edellinen presidentti Gurdanli Berdemuhamedov sanoi pyörän auttamassa säteilystä aiheutuvia tauteja vastaan. Onko tässä mitään totuutta vai onko pyöräilypropaganda? Se on ihmeellistä, miksi kysytään mieluumminkin, että miksi Turkmenistanin presidentti haluaa kertoa keinoja, millä säteilysairauksista selvitä. Sehän tarkoittaa vaan suomeksi sanottuna sitä, että presidentti tietää, että maa on kuolemassa säteilysaastaan, niin kuin Venäjäkin on tällä hetkellä. Venäjä on, sehän sanoi, että Gorbatšov sanoi, että Venäjä väestö on kuolemassa säteilyyn muutamassa vuodessa. Sehän on yksi ideakin tässä, tämä just tässä Putinin yksi keskeinen idea. Siellä on säteilyn kuolevia venäläisiä kymmeniä miljoonia miehiä, niin meidän, että otetaan niistä ne kaikki irti ja ennen kuin ne kuolee kalliisti sairaaloissa säteilyyn, niitä ei hoitaa siellä kuukausikaupalla, niin se on paljon yksinkertaisempaa tai näitä säteilyn kuolevia. Oho! Jaa, taas tullut yllättäen lähetyskentäkäs. Mähän aina kommentoin näitä sen takia, että ihmiset jätä, kun ihmettelee, että mikä jäi taas pois. Sitten kun se pakataan tuolla YouTubessa, niin siellä on nämä 5 minuutin jammerjakso, niin ne on niin otettu sieltä välistä pois. Kun ne tietää, että se on arkipäivän juttu, niin et ylipäätänsä video jää jotakin katsomiskelpoista jälleen, niin otetaan ne pätkät pois. Mä en ole mitään muuta kuin merkkaavaa aina teille sitä, että taas on supokatkaisu näitä lyhyitä. Joo. Valko-Venäjän presidentti sanoi, että traktori... Likasanko se? Likasenko on likasanko. Luonto ottaa aina omassa. Oho. No ei nyt ottaisi kyllä ottaa pois. Joo, joku ihme. Arabiaaltainen terppaa, tsiko ja muut tutumat. Se on varmaan joku ihme, jos tervehtii vaan. Ei siinä ole mitään syyt ottaa kyllä lähdet pois. Mitähän pitää, purkunkiloja, mitähän pitää ajaa, ettei tule apinatautia. Ali kerralla, traktorilla piti vissiin ajaa kännissä, ei puiteen töpseen syöhtää ilman, kun sisällä ei koskaan ollut korona. Jamme. Veijo Esso jammeri pää punaisella. Johanna häyttä lähinnä olla ajamatta. Joo, kiva. Kuva menee koko ajan automaattisesti huonommalle laadulle ja jammeroinnin jälkeen. Mä palautin sen jo. Vahinko oli Artovali korjaus siinä tilanteen, ei hätä. Joo. Joo, miten sitten tämä lähetystä on tässä takkuutuu? Tunti 12 minuuttia. Kyllä mä täytyy lopettaa tämän. Katsotaan sitten toisemmalla ja täytyy vaan vissiin lisätä pikkuhiljaa näitä lähetyksiä. Pistä useammin ja useammin. Kyllä näistä on joku onnistukin. Ei se koko ihan loputtomiin. Niin kuin sanoit, että venäläinen polttoaine on sen verran heikko laatusta, että kyllä joskus vähän generaattorireistoja, niin ei jammeri huraa yhtä täysillä. Joo, nämä Hannu ja Kerttu jutut, ne on Grimmin satuja, mutta Disneyhän törkeästi kaikki lumikki ja 7 kääpiötä ja merenneitä ja kaikki näin, niin se varasti niitä aiheita sumelematta kaikilta ja teki niistä sen omat illuminaattiversionsa. Kati Jokinen, olisi mielenkiintoista kuulla enemmänkin Akuankaa-lehteen laitetuista illuminaattiopeista. Se on ihan täysin sitä. Siellä on aivan pullollansa näitä. Se on jo pelkkä se, että kun akus tehdään sillä tavalla, että hän on tämmöinen nöyrä, siis roopea-asetelma. Roopehan on raasuora illuminaattien konkia.
akuhan palveli häntä sitten pyyteettömästi. Siinä on se pelkkä asetelma. Illuminaatti ei saa vastusta, niitä täytyy palvella. Alikirjava herttua, kiitos. Tsiko, laittakaa kanava tilaten. Ihan häyttä kiittoon. Kiitos. Tsiko, nähdään seuraavissa Arpo-liveissä. Joo. Kyllä se vielä sekin päivä nähdään, kun suponkin otetaan kirpoa näistä systeemistä. Mut niin kauan kuin Venäjä tuolla etenee ja antikristus vyöryy Eurooppaan, niin niin kauan tämä tilanne ei korjaa. Se on vasta siinä vaiheessa. Se on vasta siinä vaiheessa, kun Putinin joukot on lyöty, niin siinä vaiheessa supokin joutuu nostamaan käden pystyyn, ettei tämä olekaan enää kivaa, kun ei tule rahaa. Et sehän on ihan omonin toiminta, koko supon toiminta. Sinisaatanisteista mä puhelin, ja just nimenomaan kertoo suposta hyvin paljon. Mutta ei siinä mitään, pistäkö kanavatilauksia, yritetään nyt pitää edes vaivoin tätä Arturi-kanavaa. Mä olen tällä hetkellä kyllä niin kovassa tykityksessä, että en tiedä. Voi olla, että menee koko kanava alta pois. Siellä on niin kovat paineet, koska mä rupean olemaan viimeisiä kanavia, miltä vielä totuus löytyy näistä asioista. Ja siitähän ei supo tykkää yhtä. Että kyllä mä olen niin kova. Mä olen ainakin puoli vuotta ollut taas niin kovassa tykityksessä, että ei mitään raja. Aivan kammottava tilanne. Ja tämä just tämä jatkuva päälle painaminen ja terrorismi, mitä supo tekee. Mutta kyllä, totta kai siis minähän jatkan taistelua, tämähän ei ole siitä kiinni, mutta se on semmoinen, että sieltä on tosiaan nytkin mä kuulin juttu, että tosiaan kuukauden päästä olisi taas joku tiukennetun määräyksen tullut. Että niin kauan Sanna Marini hakkaa rahaa, että supoissa on vaiennettu viimeisenkin opposition, ja täällähän ei paljon ole enää muuta kuin meikäläinen ja vakkuri. Ja no, se on kun Vava Podio nyt Espanjasta toimii sieltä kautta jo. Teemu nyt osaa yrittää vielä. Teemukin jatkuvasti. Teemuhan on menettänyt. Joo. Hyvä, että Aatoin kanava ja muutkin. Lailla pelata. Joo, ei mitään. Morjens.